Veikkausliiga Kups Ilves 1-0 tänään ja päävalmentaja Toni Kallio. Kaaren avaustappio, varmaan kirvelevä sellainen. No, tappi on aina kirvelevä. Ei me tänään ansaitu enempää, että jäätiin jalkoihin suoraan. Miten sä kuvailisit? Mistä se joo? Meillä oli vaikeuksia päästä pelin avaaminen oli vaikeeta. Meillä oli vaikeeta edetä Kutsin pressin alla. Ja täytyy tarkemmin analysoida, mistä johtuu, mutta muutama avainpelaaja valitettavasti, niiden puuttuminen, niin se näkyy meidän omassa pallollisessa pelaamisessa. Meni liikaa sitten puolustustaisteluksi ja mitä se oli, 70 jotain minuuttia kestettiin, mutta olihan se kieltämättä ajan kysymys. Siinä oli jo, alku oli hankala ja se kestettiin, mutta sitten mennään tuossa toisella jaksolla. Niin, ei kestetty. Niin, maalipaikat teillä oli tosi vähissä tänään. Pete muutaman kerran pääsi sinne boksiin, mutta ei siinä hirveästi ollut maalipaikat. Joo, sen kerran kun päästiin tuonne yläalueelle, niin peli oli niinku hidasta ja sitten semmoinen yksinkertainen asia kuin kaksin kamppailut. Hävittiin niitä. Sillä että saatiin pallo syötettiin jollekin, mutta sitten pikkasen otetaan tasapainosta meidän pelaaja pois, niin menetettiin palloja liian helposti yksinkertaisesti. Miten vaikuttiko tämä Kutsin valmentajan vaihdos tähän teidän pelisuunnitelmaan? Perusajatukseen ei vaikuttanut, mutta totta kai se, mihin oltiin valmistauduttu, niin oltiin siihen, että Kupsi tulee pressaa ja varmasti niin kuin, aina kun valmentaja vaihtuu, niin varmasti niin kuin, tietyt asiat yksinkertaistetaan ja tiedettiin, että ehkä Kupsi tulee niin kuin aggressiivisemmin ja suoraviivaisemmin, mutta jonkun verran nyt totta kai niin kuin aiheutti harmaita hiuksia, että mitä asioita muuttuu ja mutta onnittelu on sulle. Joo, tuosta prässipelistä vielä sen verran. Siellä aika sen ylin Kupsin koulikko prässissä todella hyvin. Sieltä ei päästy niinku väleihin enää sitten. Joo, siinä meillä oli tosiaan vaikeuksia. Että jostain syystä oltiin, tai se meidän oma pelirohkeus puuttu tänään. Että siinä toi pallollinen pelaaminen oli varmasti tämän vuoden heikoin esitys meiltä. Analysoidaan peli, meillä jatkuu keskiviikkona Suomen kappi seuraavana, ettei ole montaa päivää aikaa, niin päästään unohtamaan tämä matsi. No ehkä jos jotain hyvää kaivat sieltä, niin mitä? Puolustaminen boksissa, oliko hyvä? Lähestä ylemmistä. Totta kai Otso otti monta hyvää seiviä siinä alussa, mutta kyllä me sitten niin pääsääntöisesti pystyttiin, kun sen alun rynnistyksen jälkeen, niin pitää Kupsi pois maalipaikalta, mutta sitten yksi tilanne riitti siihen, että hävittiin tänään. No ei muuta kuin Kotkassa, teillä taitaa olla kotipelin Kotkaa vastaan seuraavaan siihen uutta. Joo, Suomen kappi tuossa keskiviikkona ja sitten heti lauantaina Kotka, että päästään pelien muodossa, onneksi unohtaa tämä auttanut nopeasti. Niin, kiitos Toni Kallio, hyvää harjoitusta. Kiitos. Toni Kaaren avausvoitto, Kups Ilves 1-0 ja Jani Lankovaara ja Urho Nissilä täällä tentattavana. Millainen Kups tänään nähtiin, Urho? Tosi hyvä. Pelattiin tosi hyvä peli. Varsinkin eka puolella oli tosi hieno ja tärkeä voitto. Miten omaa peliä ja minkälainen oma pelin kunto? Koko ajan parempi. Tuntui ihan hyvältä. Totta kai vähän pelituntuma tarvii, mutta hyvä tästä tulee. Minkälaista roolia sä
haluaisit tai minkälaisen roolin otat tässä joukkueessa? No toivottavasti iso rooli, että haluan tehdä tehoja ja auttaa joukkuetta voittamaan ja myös paljon alaspäin hommia. Miten tämän päivän peli, jos mennään, niin mitä eroja sä näet nyt tässä kolme ensimmäiseen peliin? Tosi kentällä on ollut, mutta mikä tässä on? Tässä joku selkiytynyt joku, vai miten näkisit tämän pelaamisen muuttumisen nyt joukkueena? Niin kuin se varmaan näyttikin siltä, että se oli paljon selkeämpää ja saatiin tosi paljon paikkeja ja pelattiin hyvää peliä. Maalipaikkia tuli varmaan koko kauden edestä nyt aikaisempiin peliin. Miten sä näet, mistä se johtuu, että niitä tuli niin paljon tänään? No varmaan just se, että meillä oli enemmän ukkeja ylhäällä tekemässä niitä tilanteita ja se oli selkeät ja hyvä peli. No mitäs parannettavaa jäi joukkueena? En osaa kyllä sanoa, tuntui siltä, että oli tosi hyvä peli, mutta totta kai niin kuin paljon varmasti löytyy myös parannettavaa. Niin lähdetään jatkaa samalla tavalla seuraavan pelin. Miten tälleen kotiyleisön eteen pitkästä aikaa tuli, minkälainen tunne sulla oli ennen peliä? Tosi hyvä fiilis, pitkä aika kun viimeksi täällä pelannut ja muutenkin virallisia pelejä ei ole pitkä aika ollut, niin oli tosi hieno pelata pitkästä aikaa. Milloin sulla on edellinen virallinen peli alla? En ole varmaan elokuussa. Kiitos Uppi ja hyvää jatkoa sinulle. Yes, kiitos paljon. No niin, Jani Honkavaara. Puksuttelit junalla eilen vai toissapäivänä? Toissapäivänä. Toissapäivänä puksuttelit. Minkälainen olo oli tänään peliaamalla? Se kyllä jännitti niin perkeleesti, että pakko sanoa, että ihan itteenkin hymyytti, kun niin monta kertaa kävin vessassa aamulla. Että ei se nyt niin runsas aamupala ollut, mutta kuitenkin tosi paljon jännitti. Ja kyllä mulla oli jännitty, niin kuin sanoin tuossa valmentajille ennen matsia, että mulla oli jotenkin jännittynyt, mutta tosi luottavainen olo. Mutta paljon oli asioita, mitä käytiin läpi ja niin kuin se eka puoli tuntia, miten nuo jätkät toteutti sitä ja muutenkin niin kuin, vähän niin kuin sanoin tuossa pelin jälkeen, että vähän mykistää tätä esitys, että tämmöisen kahden päivän jälkeen niin sitten tuommoinen suoritus, niin huhhuh. Joo, oli se selvästi selkeämpää, mutta mitkä oli ne asiat, mihin sä niin kuin kiinnitit eniten huomioon? Nyt tässä sanotaan kahden päivän sisään. Mitkä nämä? Ei voi liian monta asiaa kerro. Ei, meillä oli silloin maanantai-harjoituksessa, niin aloitettiin niin kuin ihan yläalueen hyökkäysharjoituksella, että mehän ei pelin avaamista niin kuin esimerkiksi harjoiteltu ollenkaan, että me mentiin suoraan tänne yläalueelle, käytiin siellä ne mallit läpi ja siinä jo näki, että voi olla aika vauhtia ja niin kuin luontaisesti pystyy tekemään niitä asioita. Ja sitten käytiin lyhyesti tuo meidän puolustaminen, se oli oikeastaan ainoa asia, mikä mua pelotti vähän etukäteen, että kuinka ylhäällä me uskalletaan pitää sitä linjaa, mutta jotenkin se sai kyllä niin kuin Ilveksen todella aseettomaksi. Mä tiesin, että se toimii, mutta mä en ajatellut, että se toimii ihan noin hyvin. Niin. En tiedä, kuulitko Toni Kallio sanoa just, että tämä prässi heidät hämminsi. Ei päässyt tästä prässistä ohi. Oliko se nyt se ykkösjuttu tässä? Se oli ykkösjuttu ja mä voin sanoa, että siinä me ei menty yhtään edes Ilvestä. Se oli vaan niin kuin meidän juttu, että me päätettiin, että me tehdään näin ja niin kuin ei yhtään pohdittu, että vähän puhuttiin siitä, että missä Pennanen on, mutta silti, että kun meillä oli se selkeä kolme, että se Pennanen sai olla siinä takana ja se keskusta tukittiin tosi hyvin ja oikeastaan ainoa, mitkä oli, millä Ilves pystyi etenemään, oli pitkät syötöt ja Ibra ja Henkka oli niin kuin maagisen hyviä sitten ja totta kai myös Setti ja Tane, niin kyllä linja pelasi niin kuin erinomaisesti. Niin tuo Pete kyllä saatiin hyvin pidettyä, pari kertaa pääsi boksin sisälle. Joo, kyllä siellä jotain pieni korjattavia asioita on, että me vähän niin kuin rikottiin, esimerkiksi puolustussivurajaheitossa vähän välillä rikottiin sitä omaa muotoa, että siinä kyllä liian isoja pelialueita, että joukkueena enemmän niissä, mutta siinä on tosi hyviä sellaisia aiheita ja näin me niin kuin ajateltiin ennen peliä, että kyllä tämä joukkue näyttää paljon paremmalta kuin me saadaan tää pelaamaan ja voitetaan matseja, niin nyt näytti niin kuin Set ja niin ehkä niin kuin näin uusina tulijoina niin kuin Set ja Arttu Heinonen, niin huikea matsi jätkiltä, niin aika ohkaisella pelituntumalla niin tommonen suoritus. Olihan siinä paljon niin kuin onnistujia, että Joona pelasi vähän ehkä ei itselle niin ominaisella paikalla, mutta niin suoritus tosi hyvin, mutta niin joukkueena
joukkueena niin todella hyvä suoritus. Puhuit ennen peliä tuosta muodon merkityksestä. Muodon pitää olla tiivis. Miten se sinusta tänään onnistui? Kyllä se mun mielestä riittävän hyvin onnistui. Että varmasti on, niin kuin, jos ajatellaan, että näitte miten me puolustettiin, niin me harjoiteltiin sitä. Meillä oli kaksi joukkuetta, niin toinen joukkue harjoitteli, niin kuin, että lähti viisi hyökkäystä, käytännössä viisi palloa, ja se harjoitus oli heidän osalta siinä. Mutta sitten vaihdettiin osia ja toinen joukkue teki sen saman. Mutta sitten ne oppi jo siinä, ne katsoivat, että mitä se eka viisi palloa, niin missä se ensimmäinen joukkue epäonnistui, niin korjasi seuraava joukkue ja niin päin. Kyllä tässä joukkueessa on niin kuin oppimiskykyä, mutta niin kuin oikeasti niin kuin 10 kertaa käytännössä, mutta joka jätkä sai 15 ja tuommoinen suoritus, niin kyllä ne hyvin veti. Ilmeisesti olet hyvä opettaja. Yritin pitää vain, niin kuin me käytiin paljon sitä asiaa tuolla palaverihuoneessa läpi, ja sitten me oikeastaan vaan tehtiin sitä asiaa tuolla, että pieniä säätöjä, mutta niin kuin mikä siinä oli hienoa, että jo niin kuin ihan 5 minuutin jälkeen ne jätkät alkoi tosi paljon keskenään puhua ja kun ne roolit oli selkeät, niin silloin on paljon helpompi keskenään myös kommunikoida, että mitä me parannetaan tuon seuraavan kerran. Sitten vielä tartuttava tuohon laitapelaamiseen ja vaihtojen merkitykseen. Kerrotko niistä? Joo, siis laitapelaaminen, niin kuin meillä oli tavoitteena se, että mennään laidalta. No laidalta meillä on aina mahdollisuus mennä syvään. Välillä me vähän jäätiin jumiin tuossa niin toisella jaksolla. Vähän pyöriteltiin vuoden ulkopuolella eikä oikein löydetty sitä vaihetta, että mennään nopeammin sieltä laidalta eteenpäin. Mutta ekalla jaksolla mentiin aika kivasti. Siinä oli jotakin pientä säätöä hakemista, mutta mä olin siihen tosi tyytyväinen. Meidän pitää niin pystyä aina etenemään laidalta. Että vaikka vastustaja pelaa kuinka hyvin, niin se mahdollisuus meidän pitää aina löytää. Siitä oli kiva katsoa ja sitten niin kuin Jaska pelasi tuossa kymppinä ja Aksu ekan jakson ja sitten Upi tuli siihen, niin kyllä se oli niin kuin hyvä. Ja Popo nyt on niin kuin tuossa roolissa niin kuin tämän sarjan paras pelaaja ja siihen niin kuin tosi luotettava. Ja vaihdot oli semmoinen, että tosi paljon psyykkäsi. Me tänä aamuna ilmoitettiin vasta tänä aamuna kokoonpano ja käytiin erikoistilannepalaveri läpi, niin siinä sitten niin tosi paljon, niin mä sanoin jätkille, mä lupasin niille, että nämä meidän vaihtopelaajat tulee tänään ratkaisemaan peilin. Ja se on niiden rooli, niiden pitää vaihdosta, me pitää saada vaihdosta aina muutoskenttä tapahtumiin. Sieltä pitää saada energiaa, sieltä pitää saada jotain uutta. Meillä oli tosi vahva penkki mun mielestä tänään ja että sieltä tulee niin kuin, tulee Nissilä kentälle ja tulee niin kuin Lampinen kentälle ja sitten niin kuin Clinton tulee ja Lampinen syöttää ja Clinton niin ei voi valmentaja enempää pyytää. Että, ja niin kuin se oli hieno puhe, minkä Clinton piti tuossa sitten sitä just tästä asiasta, niin jotenkin tähtiin kirjoitettu. Kyllä, miten se tuosta joukkueen fyysisestä kunnosta, onko se on minkälaista kuvaa siitä? Itse jos mietin noita paria aikaisempaa kotipeliä, niin 60 minuuttia on se momentum, milloinkaan niin vähän niin sammunut, ja tänäänkin kävi semmoinen hetki. Kyllä, niin kuin, ja mä huomasin, siis meillä oli mun mielestä oli jo ekan 30 jälkeen, että se 30 oli kovaa menoa, niin siinä jo tuli semmoinen niin kuin tavallaan, että mä en usko siihen, että se on väsytystä, mutta me vähän menetettiin keskittymistä ja menetettiin vähän niin kuin se pelin kontrolli tietyllä tavalla, ja sitten se näyttää myös vähän siltä, mutta mutta sitten mä en usko siihen, kun 30 jälkeen näytti samalta, mutta sitten taas toisen puolen alussa oli ihan hyvä vaihe. Mutta ehkä se oli silläkin lailla, että me kuitenkin pelattiin siellä yläalueella niin paljon, että sitä pumppaavaa liikettä myös alaspäin jouduttiin tekemään. Ja sitten taas, että pirun paljon tuli niitä syvyysjuoksuja. Mä uskon, että mun analyysi olisi tästä, että ne pelaajat, jotka on tullut tälle kaudelle ajoissa, tavallaan, että ne, jotka on tässä ihan viime tingassa, niin ne on kyllä kunnossa. Mutta näille, jotka on tullut vähän myöhemmin, niin niillä on ehkä vielä vähän tekemistä. Sitten tuohon kokoonpanoon vielä, kun tänään oli todella iso ja olit meillä nyt kaikki mulla sekaisin suunnilleen. Niin miten sitä kokoonpanoa nyt elää jatkossa? Miten sä oot ajatellut? Hyvä kysymys. En mä oon vielä ehtinyt ajatella oikeastaan sitä, että takalinja, meillä oli tarkoitus mä niin kuin sanoin teillekin ennen peliä, sulle ennen peliä, että mä tykkään niin kuin setistä, että mä ymmärrän, miksi set on hankittu tänne. Mutta se oli silti mulle vähän niin kuin mysteeri, että mä olisin ehkä niin kuin valinnut Sakeen, koska Sake on mulle tutumpi pelaaja. Mutta taas sitten, että
Mulla oli tarkoitus heittää jossain vaiheessa sakke kentälle, mutta sitten taas setti veti, niin kuin niin, se on se set, minkä mä muistan niin kuin Valkeakosken Hakasta. Niin, se oli tuolla lailla, että noi niin yllätti niin pilun hyvin noi tavallaan, jotka mä ajattelin, että no ei, ne ei ole ehkä niitä, jotka sitten lopullisesti pelaa, mutta mun mielestä se oli niin kuin hieno kokonaisuus sillä lailla, että me ei välttämättä laiteta aina sitä ykköskorin kentälle, vaan annetaan oikeasti sille harjoittelulle mahdollisuus, koska mä tein ton kokoonpanon sen perusteella, että miltä ne näytti ne pojat tuossa harjoituksissa ja kuka ikään kuin omaksuu sen mun mielestä parhaiten sen, että mitä me ollaan tekemässä. Ja setti näytti tosi hyvältä, Aksu Vidieskukki näytti tuossa harjoituksessa tosi hyvältä ja sitten Ara näytti myös hyvältä, Heinonen, niin ihan sen perusteella mä niin kuin sitten ajattelin, että nyt laitetaan ne, koska nyt mä tiedän että niiltä, että mitä mä, niistä, että mitä mä saan. Kiitos Jani, tämä on aika häkellyttävä hyvä analyysi näin äkkiä. Kerrankin, mutta mä sanon vielä sen, että kun tuolta Einiä pyörähti soimaan, niin kyllä kylmät väreet meni. Oli kiva kuunnella tuota biisiä. Yes. Kun mä oon joutunut kuuntelemaan sitä nyt viime vuodet vaan niin kuin vastustajajoukkueen niin kuin hävinneenä valmentajana, niin oli tosi kiva kuunnella tuota taas Kupsin valmentajana. Tuntui hyvältä ihan sydämessä asti. Kiitos. Kiitos.